No niin, otettepas tuota iltarupaattelua. Rupaattelua vähän tuo asia. Raakana. Ei kypsenä vedetä, vaan raakana. Tuosta sähkösupakki otetaan, mä näitä uuden mallisia. Toimii ihan tämmöisenä. Perkele. Näin. Joo. Eikö tässä sunnuntai. Rauhallista sunnuntai-iltaa tänne ja... Eikö sitä kummosempia ole tänä päivänä tullut tohtua, että... Ihan kotona ollut ja mörrettänyt ja tota... Vähän tavaratakin hankkinut tuossa kyllä... Uutta vehettä tuossa mitä vie sitten kirpputorille ja... Näin niinkistä. Nythän mulla on joitain kysymyksiä tullut. Nyt kun mulla on noita videoita tähän paljon tullut, niin minähän niinku oinastelin sitä, että se aiheuttaa sitten laitetaan enempi videoita, niin kysymys tullut vaan isompi sille vaan. Koska nyt kun me laitetaan hajanlaisesti videoita tai enemmän, kaikki ei kato kaikki ja osa katsoo sieltä, osa katsoo tieltä, niin se herättää heti, alkaa kysymyksiä tulemaan, kun jos jokka sen videon kahtoisen, niin silloinhan ei tarvitsisi kyseillä. Mutta tuota, no, esimerkiksi nythän on niinku kyselty, että minkä takia sinä olet valehdellut, että tuota, täällä ei ole lapsi. No ensinnäkin, minähän en ole valehdellut mitään, että multahan aikaisemmin kyselty, että onko täällä vauva. Onko se vauvan ääni, joka on sille ollut kissa ääni. Kissa aina sekoittaa, että onko täällä vauva, niin ei täällä mitään vauvoja ole. Ei kukaan kysynyt, että onko täällä lapsia. Ja toiseksi se, niin en minä niistä mikään tilivelvollinen ole, että ne ei ole minun lapsia, eikä ne kuulu periaatteessa näihin minun videoihin millään tavalla. Enkä minä muutenkaan tilivelvollinen mistä asiasta, mistä minä en halua olla. Mutta se tuli ihan omasta tahosta, että minä sanoin niin, että tiedän nyt semmosia on, niin ei mistään muusta syystä. Ja eikä ne tule mitenkään missä videolla, eivät tule ikinä näkymään eikä mitään semmoista. Ja siinäkin on syy, että minkä takia minä en ole aina pystynyt tiedäkään, en pysty aina kuvaamaan tietyissä tilanteissa, että ne lapset ei näe videolla sun muuta. Että ja siinäkinhän pystyy tietenkin jokkaan sekä, että on mua järki, että minkä takia nämä on. Ja tuskin minun tarvitsee sitä selittää erikseen. Että Niin, tai no joo. Enpä sano tuohon sitten sen enempää. Mutta ei mitään, tuossa on nyt toinen niittalo. Soittivat yhdestä toisesta talosta, mikä on tuossa. Se ei ole kuin 12 kilometrin piässä. Tästä Iisalmista, niin... Se on sitten melko varmasti semmoinen, että sen voi suoha, että... Siihen olisi niin kuin ensimmäiset kahtojat ja... Se tuu sitä alakuvuuden, onko se jo, en minä, mutta ehkä joulukuussa vappaattuu se. Mutta pitää ensi viikolla kuulostella ensin, että kyllä me joka tapauksessa käyvä sen ensi viikolla kahtomassa. Ja se riippuu siitä nyt, että tulisiko huomenna, jos tulisi ilmoitus, vaikka että suohan se yksi talon sitten ei käytäisi, mutta kuitenkin on jo sovittu, että käyvään sitäkin kahtomassa. Että kyllä niitä ei pikkuhiljaa ilmoittu aina lisseen noita talonvaihtoehtoja. Ja piässä tosiaan vihdoin ja viimein sitä isännöitsijän kyrvästä eroon. Ei tarvitse ukon kanssa leikkiä se enempää. Tullut sillä on joskus vähän ollut ristiriitoja sen kanssa. Olemattomia sohvia sun muita. Voisi oikeastaan kun lähtee tästä, niin rykästä tuon sohvan tuohon parvikkeen alle. Ja annan, että vittuhan itse olla saata. No ei nyt kuitenkaan. Mutta se on ollut vähän, ja se on sitten semmonen vielä se isäntä, että se ei se soita, ja se, ei se nykyään soita, se varmaan luulee, että se minä laitan nauhoitan sen puhelun tuossa laitan YouTubeen, mutta enhän minä sitä puhelua olisi laittanut, mutta se on niin älyttömiä sen jutut, niin on ihan pakko. Joku tarra postilaatikosta, niin vittu hirveä.
kaiken maailman syytteitä sun muuta. Eipä on niistäkään kuulunut mitään. Ja onhan tästä näitä syytejuttuja tosiaan, niin kyllä kai sinne vaan jonon perään aina soplaa, että jos siltä tuntuu. Että. Niin kuin on tosiaan tuosta kirpputorin hommastakin ollut, niin on verottajalle ajottu ilmoittoon ja sinne ja tänne ja tuonne. Niin ihan vappasti saa ilmoitella. Ihan vappasti saa ilmoitella, että ei verottaja tule vaikuttamaan mitenkään. Eikä vaikuta mihinkään muuhunkaan. Ensin pitäisi asioista itse ottaa selvä ja sitten lähtee vasta hutkimaan. Mutta eikä tuo minua haettu, jos ihmiset hutkii, että saakkaat sitä tuota. Ja kaikki se muistakin, niin kylläkään, että minä soitan aina poliisin laitoksella käy, jos tarvii kuitenkin joku ilmoituksen, niin lämpimikseen siinä Pookin kanssa donetsi kahvit juomassa ja rupaattelemassa, että tai katsimme sen kummassa. Mutta joo. Ehkä tässä tämän kummasempia turinat. Sitten niistä kysymysvastaushommista, niin niitäkin tullaan jossain vaiheessa, kunhan minä sanon tarpeeksi läijää noita kysymyksiä. Ja näin poispäin, niin niitä voi sitten silloin tällöin puotella linjalle. Ja nyt minä se intro, tai intro ja outro, niin oikeastaan kokonaan puottanut pois. Kyllä minä se outro soitan käytte. Mutta se intro nyt on periaatteessa ihan turha noissa videossa, että se vie vain sekuntia siitä, että se on nyt ihan sama minusta, onko se sillä vai ei. Siitäkin on tullut kysymyksiä. Ja kun tullut, se on se kysymysten tuluva oikeastaan, se on aina välillä niin hirveä, että minä en tiedä, kuinka monen tuhannetta kysymyksiä minä olen tässä kahden vuoden aikana vastannut. Että kyllä sitä muutama on tullut vastattu. Mutta ei mitään. Minä lopetan nyt tältä illalta turinat tähän ja jatkamme turinoita sitten huomenna lisää. Tai no, eihän sitä tiedä ikinä, kuvaanko minä huomenna, mutta aivan sama. Saatana. Aivan vittu sama, kuvaanko minä vittua, enkö minä kuvaa.